Ai että, aurinko paistaa, sininen taivas ja ruskea lumi. Moro, se on Aro täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mennään laskettelemaan, koska te olette pyytäneet sitä ihan älyttömän paljon. Satoja tuhansia kertoja on pyydetty, että tulisiko lasketteluvideo YouTubeen, joten nyt te saatte sellaisen. Katsotaan mitä lähtee tänään. Te taitaa olla mun 12 päivä laskettelemassa 10 vuoden tauon jälkeen suksilla. Niin katsotaan mitä lähtee, nyt lähdetään Tampereen Mustaan Vuoreen. Erittäin hyvä keli tänään, joten sairaan hyvä fiilis. Saku ja Eero siellä odottamassa, joten eiköhän lähdetä äkkiä. Tämän päivän tavoitteet on tottakai backflippi ja ensimmäistä kertaa etuperin voltti jaloilteen olisi tavoitteena. Viime kerran mä tein sen pari kertaa, sattui hirveästi penikoihin, kun ei ikinä ländinyt ihan jaloilteen, mutta tänään on suojakeli, pehmeät ländit, joten tänään lähtee backkari ja voltti ainakin. Alright, siinä oli tämän päivän tavoitteet. Katsotaan, yep, kuinka käy. Täällä ollaan Perillä Mustavuoressa ja täytyy kyllä myöntää, että ei tää mikään ihan Lappi oo ainakaan tällä säällä, mutta ei se mitään, ei anneta se haitata, että täällä näkyy toi maa aika hyvin. No niin katsotaan, pysäytä tää video tähän ja laita kommentteihin. Sukset vai lauta, koska mulla on pieni kriisi, kun mä oon viimeiset 10 vuotta laskenut laudalla, en kauhean usein, mutta kuitenkin, ja nyt mä oon yhtäkkiä vaihtanut suksia, ja mä en oikein tiedä kummasta tykkään enemmän, molemmat on niin kivoja, niin nyt kommentoi ja kerro mulle kumpi on parempi. Sit lähdetään laskemaan, let's go! Onks lähtenyt jotain hienoa? Ei tänään, tänään jotain iista polkaa. Moro herra! Nyt äijä, komea potta. Kato, koko fittipai taipale. Ai vitsi. Tuo laski outfit. Oikeesti ihan suhari. Ei se mitään, nähdään ylhäällä hei. Moro. Moro. No niin, ensimmäinen nousu lähtee tästä. Hissi podcasti. Ainakaan mut snapissa @aroterno, jos haluatte nähdä hissi podcasteja. Mitkä fiilikset? No ihan sairaan kuuma. Jep. Mut ihanaa, kesä tulee ja se tarkoittaa sitä, että on tulossa paljon kartsoja. Ja muita uimahyppyjä, joten ihanaa. Ai että, aurinko paistaa, sininen taivas ja ruskea lumi. Mikä olisi parempaa? Ja nyt lähtee ensimmäinen testilasku. Oh, testissä yeah. Loska näkyy. Katsotaan mitä luistaa. Onko teillä jotain vinkkejä antaa mulle tänään? Ei oo mitään, okei. Okay. Tää on varmaan kyllä meistä parempi. Oikeesti. Täällä on skinny mitään kriittiä. Ai että, ihanaa olla mukaan. Eiköhän lähdetä painaan. No niin, nyt on lämpölaskut vedetty, muutama lasku ja seuraavaksi lähdetään hakemaan sitten noita takaperivoltteja ja etuperivoltteja. Mitä Saku vetää? Joku tupla backkäri. Polvi vähän rikki, mut katsotaan. Olisiko yksi tupla video? Mä yllätän teille. Joo, nyt pieni tauko. Kolme laskua kerettiin vetää ja sit tultiin jo kahvia. Tätä tää nykykunto on, kun on yli 20, niin ei enää jaksa painaa samalla tavalla. Keski-ikä alkaa painaa. Potta päähän ja melkein väärinpäin muuta. Nyt lähdetään painaa vähän. Backkäri. Let's go. Let's go. Mitäs vinkkejä ais antaa? Et ei ehkä kannata. Kyllä se on pakko tehdä ja katsotaan miten käy. Nyt lähdetään painaa sitä backkäriä. Saku vetää ekaa, mä vedän tokana ja Eero painaa vielä vikana, eiks niin? Mä jänistä. Älä jaksa, älä jaksa. Nähdään kohta. Helppo. Yes. Ihan hyvin meni tälle ekaks. Siitä Eerolle vähän niinku painat sen vaan. Äijä tehnyt niinku monta backkäriä sä tehnyt elämässä, 10 000. Aika monta, aika niin, monta. Joten ei se on niin erilainen, sukset vähän painaa, mutta se siinä just onkin, että kun on sukset jalas, niin se muuttaa tätä gamea. Niin, se on totta, no, se on totta, mutta kyllä sä saat sen, kyllä sä saat. Se on pakko! Nyt painat sen! Noniin. Tää on kyllä perseestä. Ei oo takaisin paluuta. Ei oo takaisin paluuta. Mä menen kummulle. Ja mä haluun nähdä sen. Noniin. Paina sen. Hyvä! Hyvä! Ihan sika lähellä! Nyt
mitä äijä, ihan sika helppo. Se oli kyllä, oli se helppo. Mitä jopa ihmettä? Siis vähän nyt hävettää, että mä kuumottelin sitä niin kauan. Koen se on sillä se akvardi pispautti, mutta ei se mitään. Saku, mitä sä nyt lähdet vetää? Davo. Mustavuoren hulluin äijä siinä. Jep. Onnea Saku. Paina se. Noni. Nyt vedetään frontit kummusta. Toi on aika paha. Kuumottaa vähän. Sanotaan näin, että mä painotin niin pahasti, ettei sattunut yhtään. Eka voltti takana, ei kyllä läännänyt lähellekään, mutta ainakaan ei sattunut yhtään. Tänään on kyllä siitä hyvä päivä, että on pehmeä alastulo, niin pakko kyllä koittaa vielä uudestaan. Ja nyt seuraava länti. Mä en vielä läntänyt volttiin ihan pystyyn kertaakaan. Et mä oon tullut kyllä jalat edellä, mutta mä oon ainakin kaatunut sen jälkeen, nyt pakko läntää. Eiks niin? On. Ottaa penikoihin nää frontit, kun on ollut pitkään penikat kipeänä, mutta vielä yksi yritys. Sitten ländää, niin sit mä oon erittäin iloinen. Jos ei ländää, niin ei voi mitään, aina voi onnistua. Mut vielä yksi yritys. Vihreätä valoa. Huhhuh, mikä lasku, tuo oli kyllähän älyttömän kova tsessarit. Kiitos Sakulle ja Eerolle, kun olitte messissä tsemppaamassa ja muuta. Ihan ei mennyt täydellisesti vielä toi frontti. Jalateen tultiin ja mä voisin kyllä melkein laskea mulla ja Eerolla kummallakin, että ländättiin toi voltti, kun tultiin niinku kunnon jalateella. Mutta jalat vaan petti, kun oli penikat ja kaikki niin kipeänä. Ja aina ei muutenkaan vaan voi onnistua. Se on vaan karu fakta, että muistakaa se, että aina ei voi onnistua ja aina ei myöskään pidä onnistua. Se on ihan ok. Tänään ei ihan vielä lähtenyt, mutta ensi kerralla menee. Ja muista, kommentoi alas, jos haluat nähdä lisää lasketteluvideoita. Tää oli vasta alkuu. Tänä talvena on varmasti tulossa vielä kovempaa settiä ja ehkä jossain vähän paremmissa maisemissakin ja muualla. Kommentoi alas, jos haluat nähdä vielä lisää lasketteluvideoita tänä talvena. Ja muista tilaa kanava. 20 000 on tullut täyteen. Ihan super siistii. Kiitos kaikille. Tykkää videosta ja jaa kavereille. Me nähdään taas ensi videossa. Se on moro! Oho! Uusi yritys. Moro!